Sillä on väliä. Keino. No niin, ollaan Kitzbühelin Strifin lähtöpaikalla ja jälleen alppihiihdon harrastajanakin niin kyllä vähän jännittää tästä lähteä, että miten se lähtisi liikkeelle. Ollaan aika korkealla, en tiedä näkyykö kameralle, mutta on kyllä aika jyrkkä myös tää lähtö tässä ja suoraan tonne ja sitten tonne oikealle tiukka käännös ja tosta siitä alas nousepalleen vielä. Huikea paikka. Ja nyt tuolta ylhäältä lähtö, sitten tuosta porttien välistä, sitten tiukka kääntö tänne alas näiden porttien välistä, sitten suoraan tonne Mousefalle. Aika tiukka. Saa painaa heti alusta lähtien. On vähän jyrkkää toi alku ja nyt tullaan.